Hei, minä olen Suomen kiinteistölehden päätoimittaja Asko Sirkiä. Suomen kiinteistölehti on taloyhtiöiden oma lehti, joka kertoo ajankohtaisista ja keskeisesti taloyhtiön maailmaan liittyvistä asioista, jotka ovat tärkeitä taloyhtiöiden hallitusten päätöksenteossa. 10 kertaa vuodessa ilmestyvä lehti kertoo aihepiireistään mahdollisimman omaksuttavassa muodossa, jotta taloyhtiöiden hallituksissa tärkeää työtään tekevät luottamushenkilöt voivat tasavertaisesti keskustella päätöksiä tehdessään kiinteistöalan ammattilaisten, kuten vaikkapa isännöitsijöiden kanssa. Suomen kiinteistölehden saavat jäsenetuna kaikki Kiinteistöliittoon kuuluvien taloyhtiöiden hallitukset sekä Suomen vuokranantajien jäsenet. Lehdellä on jo yli 100 000 lukijaa ja se on oman alueensa ykköslehti. Kiinteistölehdellä on pitkät perinteet. Ikä sillä onkin jo yli 90 vuotta. Niinpä pitkälle taipaleelle on mahtunut aiheita asumisesta kerros- ja rivitalomaailmassa laidasta laitaan. Aina siitä lähtien, voiko parvekkeella säilyttää Shetlandin ponia, mitä vaaroja liittyy uusimpaan valaisiteknologiaan tai mitä sisälsivät aikoinaan niin sanotut vuokralaisten mustat listat. Viime vuosien kestosuosikkeja ovat kuitenkin olleet korjausrakentamista käsittelevät jutut. Tyypillisimpiä näistä ovat artikkelit putki, hissi, julkisivu ja muista vastaavista suurista remonteista, jotka vaikuttavat osakkaiden vastikkeisiin. Tämän tapaisten aiheiden suosio selittyy sillä, että Suomessa on jatkuvasti suuri määrä rakennuksia tulossa sellaiseen ikään, että tarvitaan tämän tapaisia suuria remonttihankkeita. Muita kestosuosikkeja ovat lainsäädäntöön ja talouteen liittyvät artikkelit ja toki tietenkin artikkelit, jotka seuraavat taloyhtiön vuosikelloa. Viime aikoina esille ovat nousseet myös erilaiset yhteisöllisyyteen liittyvät aiheet. Vaikka lehti on hyvin perinteinen, myös sen on jatkuvasti uudistuttava. Painetun julkaisun rinnalla ilmestyykin kaikilla päätelaitteilla missä tahansa luettavassa oleva digilehti, ja lehti julkaisee myös uutiskirjettä. Nämä kaikki ovat tilattavissa lehden verkkosivuilta osoitteesta www.kiinteistölehti.fi, josta löytyvät myös kaikki kiinnostavimmat asunto-osakeyhtiömaailmaa koskettavat blogit.